Moro! Tällä kertaa mennään vähän erilaiseen paikkaan kattoon ja tuossa on tollanen asuntoauto mun takana, mutta sitten kun mä käännän katseen tonne vähän kaukaisuuteen, niin rupeilla näkyy laivoja ja yhtä sun toista. Niin me tehdään tällainen pieni laivakierros ja esitellään teille toi MS Suukko 2 ja sen miehistö. No niin, kiivettiin tänne MS Suukon Brygalle ohjaamoon ja joo. Tässä Samuli pyörii mun takana. Valmistautuu kertomaan, että minkälainen laiva meillä on kyseessä ja annetaan Samulin kertoa. Mulla on kysymyksiä sitten, millä mä täytän hänen tarinaa. Ja... No niin Samuli, kerrohan nyt vähän itsestäsi ja sun YouTube-kanavasta ja sitten kaikista tärkeintä on tää laiva, mitä me tultiin katsoa. Nimi Samuli Penttinen ja mitä mä nyt tästä osaan kertoa, 28-metrinen teräsalus, painaa 120 tonnia ja valmistettu 68 vuonna Etelä-Neuvostoliitossa Astrakhanissa. Itse asiassa bruttotilavuus taitaa tällä hetkellä meillä olla joku 100 tonnia eli tonnaas eli tynnyrimittaa ja kierretään Itämerta. Kolmatta vuotta kerätään merihistoriaa. Meillä on Ruumassa 40-paikkainen esittävän taiteen teatteri, jossa esitehdään sitten esityksiä paikallisista merihistorioista. Ja nämä toimitetaan sitten lopun perin merimuseolle. Ja tosi teatteria Itämereltä siinä mielessä, että kaikki tarinat on tosia. Ja sitten meillä on tosiaan YouTube-kanava, mikä käsittelee, voisi sanoa, että kaikkea muuta paitsi huviveneilyä. Siellä on merenkulkua. On kuvattu, mitä merikouluissa tapahtuu Suomessa ja oltu hinaajien ja luotsipaattien kyydissä. Ja sieltä saa vähän käsitystä, minkälaista merellä on. Ei kai tässä muuta. Voidaan katsella tätä paattia tässä näin. Ja... kierros tuosta noin. Eli sitten heräs kysymys, mitä kaikkea tällaisella kannella on? Joo, meillä on ohjaamossa siis pääkoneen kierroslukumittari. Sitten tuossa on lämpömittari, öljynpainemittari, apukoneen lämpömittari. Täällä on namiskat, mistä saa niin kuin kansivalot, mittaristot päälle, merenkulkuvalot, ankkurointivaloa. Ja niin tämähän syötetään, tämä ohjaamo tulee kahdesta eri inverteristä, akustosta, joka on meriturvallisuutta. Tässä on kaksi erillistä järjestelmää, nämä on toinen toisistaan riippumattomia navigointilaitteita. Ihan sen takia, että jos toinen menee rikki, niin toinen toimii, eli niin tuplavarmistus. Ne on tietokonepohjaisia, OpenCPN, se on tämmöinen, niin se on aika hyvä navigointiohjelmisto itsessä. Siitä on videokin, jos joku haluaa kiinnostua. Tässä meillä on tutka. Tämä laitettiin ihan sen takia, että tähän tutka on hyvällä aina muutenkin, mutta kun tämä GPS-häirintä on ollut, niin silloin jos noi putoo pelistä pois, niin meillä on tutka tuossa noin ja se yhdistyy noihin tietokoneisiin. Täällä meillä on VHF-puhelimia, kaksi kappaletta. Meidän pitää ilmoittaa aina, kun me liikutaan, koska me ollaan yli 24. Sitten meillä on huurteenpoisto, täällä on yksi Vallaksen puhallin täällä, millä saadaan huurteenpoisto tähän. Muutenhan meillä lämpee tämä niin kuin öljykeskuslämmityksellä ja myöskin meillä on ilmalämpöpumppuja tässä. Perinteinen ruori totta kai pitää nyt säilyttää. Tämä ohjaamohan rakennettiin uusiksi vuosi sitten. Tämä entinen oli tosi pieni tässä näin. Montako kierrosta on laidasta laittaa? Täällä on 11 kierrosta. Täällä on myös urakkanuppi täällä, mistä voi veivata täältä. Tuossa meillä on vaihde eteen ja taakse ja vapaa. Ja tämä on kaasupipu, tämä koneen kierrosluku. Maksimikierrosluku koneessa on 750 ja yleensä ajetaan tuolla 500 paikkeilla, jolloin meillä on kulutus 11 litraa tunnissa, nopeus noin 7 solmua. Tässä meillä on byssa, eli keittiö. Löytyy hellat, astianpesukoneet, jääkaapit, kaikenlaiset. Tästä näin. Ja sittenhän me voidaan mennä tästä tänne aulan puolelle, eli me ollaan pääkannen tasolla nyt. Ja tämä on ennen ollut avokansi, eli avotilaa. Tuossa näkyy vieläkin Ruuman luukku tuossa noin, joka on nyt sohvana. Tämä rakennettiin tähän päälle aika kiireellä, että saatiin lisää tilaa. Tässä meillä on
pistämismyydän lippui, koska meidän alakerrassa on tuolla teatteritila. Ja liittyen tähän merihistoriahommaan, niin nehän tehdään ne esitykset tässä laivassa. Neliöitä tässä on noin 220 neliöä sisätilaa. Ja niin tuo teatterihan vie niin ison osan tuosta. Sitten kuuluu nyt hölinää, kun siellä on harjoitus, koska meillä on tänään esitys tässä näin. Ja tuolla perällä meillä on, siellä on puulämmitteinen sauna ja suihkutilat ja meidän makuuhuone, makuuhytti on tuossa seinän takana tuossa noin. Ja tuolla keittiön perällä äsken vielä siellä on yksi hytti myöskin. Meillä ei niinku yöpymispaikkoja tässä ei hirveän paljon ole, mutta ei me tarvitakaan. Et sen verran mitä oma porukka tarvii, niin tällä lailla. Pisin reissu, missä on käyty, niin on ajettu Berliiniin tällä kanavien myöten pujoteltu ja oltu siellä yksi talvi. Ja kaikille, jotka ei ole hoksannut, niin he asuvat siis täällä laivalla pysyvästi. Niin, ja onko tämä asuntolaiva? Ei. Koska laivoissa, niin kauan kuin laivat on pinnalla ja liikenteessä ja kunnossa, niin niissä asuu miehistä. Eli siinä on ero siihen asuntolaivaan. Valtteralla tämä oli se näkymä, kun mä sukesin tänne konehuoneeseen. Ja tämä mylly on ihan sika iso. Mä oon katsellut videoita tai Samulin tekemiä videoita ja ei se näytä noin isolta videoissa. Kyllä kun tähän viereen tulee, niin kyllä jää meidän Marinon moottori jää kyllä aika pieneksi. Ja Samuli saa nyt kertoa vähän lisää tästä tekniikasta ja konehuoneesta. Joo, eli pääkone 40-litrainen 6-sylinterinen dieselmoottori, saksalainen Buchau R. Wolf. Sitten nimettiin SKL-ksi. Ja pahoittelen, että tämä konehuone on näin sekaisin, tämä ei ole merikelpo kunnossa nyt, koska me tuossa tehtiin remonttia vähän, täältä kaiveltiin kaikkea tavaraa, niin ja sitten on myöskin sen jäljiltä kolmos sylinteri kunnostettiin tuossa Raumalla, kun se oli pikkusen kulumaa, niin haalattiin se merikoululaisten kanssa tuossa ja sitten sen jäljiltä on myös sekaisin. Tämä pitää olla siisti tämä konehuone. Tähän meillä on sähkölaitteet, meillä on aurinkopaneeleja tuolla kannella ja meillä tulee pääsääntöisesti kaikki aurinkosta energiaa tähän. Tuossa on inverterit sille, tuossa noin aurinkopaneelien säätimet. Sitten tuossa on laivasähkötekniikkaa, eli laivasähköverkon sulakkeet tuolla. Ja tuosta valitaan, tuleeko maista sähkö vai generaattorilta vai inverteriltä. Sitten meillä on myös hätägeneraattori keulakannella. Tuolla on 24 voltin järjestelmä ja tuossa on 12 voltin järjestelmä. Laivoissa yleensä aina on 24 volttia, koska kulkuvalot toimii sillä. Aurinkosähköllä on akusta tuossa noin. Polttoainetankit tästä löytyy. Tässä tämän hyllykön takana on 4000 litraa ja tuossa toisella puolen niin siinä on 3500 litraa. Ja siinä on päivätankki sisällä myös, eli päivän polttoaine aina nostetaan päätankista päivätankkiin ja siitä sitten ottaa kone ja generaattorit sitten polttoaineen. Se on niin kuin laivoissa tehdään yleensä aina. Tämä moottori on paineilmakäynnistäjän. Tuossa on korkeapainekompressori, mikä toimii sähköllä, ja tuolla on noita pulloja tuolla takana. Kaksi niistä on koeponnistettuja, ne on käytössä. Ja paineilma itse tulee putkeen myötä tänne moottoriin. Ja joka sylinteriin on yksi paineilmaputki täällä, tässä. Ja paineilmalla saadaan männät liikkumaan, jolloin se käynnistyy. Ja tämä moottorihan ei tarvitse sähköä, eikä tämä myöskään tuota sähköä. Tämä on ihan perusmekaaninen kone. Ja se, että se ei tarvitse näitä, niin se tuo lisää meriturvallisuutta. Nykypäivänä paljon on sähkölaitteita, mutta sen takia nykypäivänä onkin blackoutteja aika paljon, koska sähköasiat saattaa prakata. Sitten meillä on tuolla nurkassa vanha lämmityskattila, mikä on purkautumassa tuolla noin. Toi uudempi, pienempi menee sen tilalle sitten jossain siellä vaiheessa. Siellä tuttu Oilon juniori, aika paljon noitakin huolta. Kyllä, perushyvä poltin. Septitankki, mihin menee mustat vedet, eli niin sanotusti paskavedet, se on 2 kuutio, se näkyy tuossa ylhäällä, se menee tuonne alemmaksi tuosta noin. Ja pakokaasuthan menee niin kuin tuosta korsteiniin niin sanotusti, ja siellä on pakoputket tuolla päällä, että sieltä tulee nyt pakokaasu ulos. Noithan kaikille pitää kertoa, että paljonko tässä oli tehoa ja paljonko oli vääntöä. Se kuulostaa aina niin hauskalta, kun kertoo sen teholukeman. Siis tämä on niin kuin leimattu 150 hevosvoimaa tämä kone, ja sehän sen takia ne on matala viritteisiä, jotta ne kestää pitkälle, koska nehän käy nyt vuorokauden ympäri sitten, niin kuin merellä kone käy aina. Mutta ne hevosvoimat silleen, niin kuin on sitten niin kuin näin isoja. Et se on niin kuin, jos tähän laittaa 150 heppasen moottoripyörän moottorin tähän tilalle, niin niitä saisi vaihtaa sitten kuin sulakkeet silleen, kun ne ei kestä kuin vähän 1500 tuntia. Tämän korjausväli on 40 000 tuntia, joka tarkoittaa, että se on noin 3 kertaa auton moottorin elinikä. Niin meillä on tässä treenit, koska illalla on show meidän
Niin, illalla on show ja mehän on kerätty tällä paatilla merihistoriaa ja meillä on yhdistys Suukko 2 ry. Tosi tarinoita Itämereltä, kuunneltu vanhojen skönäreiden juttuja ja niistä tehdään esityksiä tuohon ammattimaista, ei mitään kesäteatteria. Ja tässä on tämä meikäläisen tekniikkanurkkaus, täältä mä voin ajaa valot, äänet, savukoneet, kaikki täältä näin. Ja tähän mahtuu 40 ihmistä istumaan ja tuolla on toi stage. Ja siellä on juuri vaimoni Anitra ja sitten tuossa on tuo laivarokkari Ville. Eli olemme nyt täällä ruumatilassa. Ja on muuten tosi makea teatteritila. Tuolla takana on vanha miehistöhytti, mikä toimii nykyisin, se on niin kuin backstagena ja varastona. Siellä on ollut ennen sänkyjä täällä. Sitten on monella on myös sama kysymys kuin mulla, että mitä sitten kun ankkuroidaan, miten tällainen iso laiva ankkuroidaan? No siinä on nyt ankkuripeli, toimii 4 kW sähkömoottorilla tuossa noin. Kaksi ankkuria, ankkuriketjut on tässä ja ne menee tuonne kettinkiboksiin, viikkautuu sitten tuonne alas. Ankkurithan roikkuu tuolla keulassa ja tämmönen tämä. Tässä on käsinostomahdollisuus myös. Täällä on kammet tuossa noin ja sitten pystyy käsinkin veivaan, jos ei ole sähköä. Mutta näin se tapahtuu. Tuossa on jarrupanta tämä tässä ja semmonen se ankkuripeli niin sanotusti. Raskasta nostaa käsin. Joo, kyllä sen hiki tulee, jos käsin veivaa. Sähkömoottori on hyvä, se on kolmivaiheinen 4 kW. Tuossa meillä on hätägeneraattori sit vielä tuossa ihan varmuuden vuoksi varalle. Tässä pystyy syöttämään koko laivan verkosto. Jos on tilanne, että konehuoneessa on esimerkiksi tulipalo tai joku ongelma, että sieltä ei tule sähköä, niin tästä voi syöttää tuon 8 kW, sillä toimii pilssipumput ja kaikki sit niinku ihan hätätapauksessa. Mutta meillähän on kolme järjestelmää, kun meillä on aurinkopaneelit, mitä käytetään paljon. Se on aika kiva itse merellä. Ja sitten meillä on dieselgeneraattori tuolla 6 kW. Ja isompi on 22 kW itse asiassa, joka käyttäisi keulapotkuria. Mutta se on nyt remontissa tässä. Meillähän on keulapotkuri tässä. Totuttu ajamaan ilman keulapotkuria. Kaikki Saksan kanavat ja sulut pujoteltiin. Sitten vähän, se on vähän hienostelu se keulapotkuri. No niin. Ja tämä on se kolmas sitten niinku. Kolmas niinku sille, että sähkö ei kyllä lopu kesken. Siihen on kiinnitty huomioon paljon. No. Sitten meillä on tässä, jos joku tarvii, niin saa hakea pois Suzukin 20 perämoottori, jos täällä on johon löytyy peräosake tuolta ja tässä on syttyboksi rikki, se mitattiin, niin toi ehjäkone, mutta tää on rikki tästä näin. Siellä löytyy se perä tuolta kanssa. Siitä saa joku vaikka parikympillä moottori, jos tarvii varaosiksi. Elikkä sitten kommentoimaan MS Suukko kakkosen kanavalle tai mun kanavalle, että hei, nyt tarttis perämoottoria. Sitten meillä löytyy palju. Oi, tää oli bonus. Puulämmitteinen. Kaasupullosta tein tulisian. Saksalainen kaasupullo, ei saanut panttia, niin tein. Se näkyy tuolla, toi kaasupullo itse. Tähän menee 4-5 henkeä. Ja tän seinän takanahan meillä on tuolla saunatila, puulämmitteinen sauna ja pesuhuone tuossa. Tämä. Ja tästä mennään tämä ovi, mikä tässä on, niin tästä mennään tuohon niin sanotulle backerille, eli se keulahytti, mikä näkyy sieltä teatteritilasta, niin tästä menee, pääsee sinne. Tämä on myös hätäpoistumistie samalla tämä juttu. Ja nyt nämä on ihmeissä harjoituksessa, mikä täällä paukkuu. Siellä on vähän maalipönttöjä. Siellä on. Mutta maalattavassa laivassa pitää olla pönttöä, no seinässä on niin tumma. Ja sitten kun me kuljetaan koko ajan, niin sen huolothan tehdään aina. Huollot tehdään aina matkan varrella, milloin missäkin ollaan. Viimeksi tosiaan tuossa sanoinkin, että Rauman satamassa haalattiin kolmossylinteri, kun siinä oli vanha vaurio siinä. Ja missä nyt ollaankin, niin näinhän se laivuus on aina varaosat mukana ja ne tehdään ne huollot siellä, missä ollaan milloin. Sitten meillä on tämmöinen apuvene. Tämä on tehty muovista. Tämä on itse asiassa viranomaisaluksen prototyyppi käsittääkseni yhdeltä suomalaiselta venevalmistajalta. Sehän on, ei sitä tarvii sääliä. Se on pemmiä tai pehjiä, periaatteessa niin kuin viemäriputkesta tehty. Ja sehän meillä on vinssi tuossa noin, mikä roikkuu tuossa tollaan, jos näkyy tuolla. Niin se aina nostetaan tuonne taakse sitten, tuolla näkyy vähän tuollaista puulavettia tuolla, niin se nostetaan vinssillä tuonne taakse. Ja tää on kauhean kätevä, jos se jää ankkuriin vaikka ja tarvii käydä maissa, niin sen kun pöräyttää ja menee täällä maihin. Ja semmoinen. Kerros vielä kaikille, ketkä ihmettelevät, mitä tällainen laiva vaatii ja sitten voit kertoa tuosta sun kahvasta. Siis tämähän on, kun yli 24 metrinen alus tarvitsee Suomessa papereita, me ollaan HUVI-alusrekisterissä itse asiassa. Ja minimissään tämä vaatii kansainvälisen huviveneen kuljettajan kirjan, jonka voi opiskella sitten semmoisena iltahomminaan, menee pari talvea.
siinä hommassa. Voi käydä tenttiä suoraan trafillakin myös. Mutta me käytiin sitten tuossa vaimon eli Anitran kanssa Kotkan merikoulussa. Me otettiin kotimaan liikenteen paperit sieltä ja sitten myöskin konehoitajapaperit on meillä kummallakin. Et me ei nyt tarkkaan ottaen tiedetä, kumpi meillä on kapteeni, mutta se päätetään päivittäin aina, kun aluksi pitää olla aina päällikkö. Ja tästä kahvasta sen verran, että meillä tämä merihistoriakamaakin on kerätty. Tämä on Sally Albatrossista ja tämä on sieltä yökerhosta, mikä oli epäonnen laiva. Se paloi 3 kertaa itsessä. Ja tämä on yökerhon kahvoja sieltä. Tämä on värjäytynyt siinä tulipalossa. Aina pitää olla tämmöisiä esineitä kerätä, että se on ihan hauskoja historiapätkiä, koska merihistoriasta on kyse. Niin. Tuossa merimiehet sanoo, mitkä oli ollut Sally Albatrossilla, että se alus oli kirottu. Että siinä oli niin paljon epäonnea sen elämän aikana, että se ei ollut tosikaan. Jos joku ihmettelee, miksi laivoissa aina oven kahvat on mitä kummallisempia erilaisia sellaisia juttuja, tämäkinhän aukeaa niin kuin tästä näin päin tämä ovi. Pointti on se, että jos se kahva on näin, ja olet huonossa kelistä sitä keikkuu tai paatti, sitä tukee automaattisesti jostain kiinni. Sitten sä painat sen kahva alas, ja sitten se ovi aukeaa sit päälle, ja sitten sä oot niin tässä välissä jumis. Sen takia ne on niin kuin monesti eri asennossa, tai ne on peitetty vähän piilosta jotenkin se kahva, niin se on juttu. Ihminen vaan tarttuu jostain kiinni automaattisesti. Nyt se ei aukea, jos mä tartun kiinni tosta noin. Sen takia se ei ole näin päin. Tämmönen knoppi. Se oli hauska. Tässä kannella vesiletku, ja minkä takia mä halusin kertoa tästä vesiletkusta, on semmoinen juttu, että me ollaan vedessä omavaraisia. Meillä on käänteisosmoosi laite, mikä tekee meille merivedestä makean veden, eli juomaveden. Ja se on aika tosi hieno laitteisto. Jäljittelee solukalvoa, paineella ajaa sen läpi veden, ja siitä ei mahu mitään muuta kuin vesi läpi tulemaan, eli H2O. Mä oon tässä paatissa juotu jo 4 vuotta käänteisosmoosivettä ja edellisessä kanssa oli 4 vuotta. Ja laitteistot on aika halpoja. Tuommoisella 500 eurolla saa jo semmoisen, mikä tekee niinku vuorokaudessa 1000 litraa vettä. Niinku, ja aurinkoenergiasta tulee. Se ottaa 2 ampeeria virtaa 24 voltin akustosta. Ja voi sanoa, että meillä on aika ilmainen vesi sinällään. 1,5 vuoden välein filterit maksaa ehkä 50 uudet vesisuodattimet ja vettä piisaa. Eli maista ei tarvii ottaa vettä. Laivathan ovat omavaraisia lähtökohtaisesti aina. Se oli tollanen tekniikkapöräys tällä kertaa. Ja mä luulen, että tässä oli laivan osalta, ellei meillä vielä päällikkö keksi jotain lisää kerrottavaa, niin kansilla voidaan pomppia, mutta niissä nyt ei ole paljon tekniikkaa nähtävänä, joten me jatketaan varmaan reposaaripäiviä ja mä kiitän Samulia hienosta esittelystä. Ja kiitoksia. Oli ja kiva olla videolla. Kannattaa käydä MSUkko 2 kanava tilaamassa. Joo. Päälliköllä oli hieno bonus. Joo.